Tänään tutustaankin uuteen sähköpyörämerkkiin Suomessa, joka ei olekaan ihan samassa ludo eri paketissa niin kuin monesti. Tällä on muun muassa oma moottorin valmistus. Suosittelen, että katsotaan videon loppuun ennen kuin maksat kantaa. Niin morjesta. Tämä video on siis kappaleen yhteistyö Heffan kanssa, joka tekee sähköosteisia pyöriä Saksan Bayerissa. Monen sorttisia. Löytyy citypyörää myös hiihnavedolla ja napavaihteella. Sitten tämmöistä retkeilypyörää, täysjäykkää urban-mallistoa sekä sitten eri sorttisia maastopyöriä täysjoustoa hiilarisena ja alumiinisena ja sitten jäykkäperää alumiinirunkosena. Yhteistä näillä kaikilla on se, että ne perustuu tähän samaan sähköekosysteemiin. Ne on sitten vaan niin kuin ohjelmallisesti eriytetty siihen käyttötarkoitukseen. Ja sehän siinä tietysti johtoajatusena luki, että se moottorivalmistus on omissa käsissä, niin pystytään sitten kaikki innovaatiot sun muut ottaa nopeammin käyttöön, mitä tämän sähkösysteemin ympärille rakennetaan. On täällä merkki. Esimerkkinä vaikka tämä Urban-mallisto on nyt tulossa oleva varkaussuojaus, joka on tosi monipuolinen ja kertoo jotain sekin, että Saksan vakuutusyhtiöt on antanut sille tavalla, että pyörä ei tarvitse muulla tavoin lukita, niin se on silloin varkaussuojattu. Tämä pyörä, mikä meillä nyt on alla, niin on alumiinirunkoinen täysjousto All Mountain 7. Suvivarustuksella voi ajaa talvellakin. Eli täyspitkät lokarit, valot molemmissa päissä, seisontatukea, tavaratilannetta ja niin edespäin. Vähän susilammasten vaatteissa tämä koko vehje, että täysverinen maasturi, jos ajatellaan, että pitäisi pärjätä yhdellä pyörällä, niin tämä voisi olla se. Voi hoitaa niin kuin arkipyöräilyt ja harrastukset samalla vehkeellä. Jos sitten mennään tähän moottoripuoleen, mikä kaikkia tietysti kiinnostaa, niin he on kehittänyt tämän yhdessä Copaon kanssa. Jos nimi ei kerro mitään, niin se on yksi maailman suurimmista, joka valmistaa tämmöisiä niin kuin sähköajoneuvojen kaksipyöräisten kontrollereita. Kolmannes maailmanmarkkinasta suunnilleen heidän hallussaan, muun muassa Hondalle ja Segwaylle. Hondastahan sanotaan, että jos sen alihankkijaksi päätyy, niin silloin on niin kuin laatuasiat kunnossa. 2017 lähtien ovat tätä kehitystyötä tehneet ja mitä tämä on 4 vuotta ollut markkinoilla. 100 Nm vääntöä, 700 piikkitehoa. Mitä noita testejä katsellut, niin ihan hyvinhän tämä on pärjännyt, että lämmönhallinta ehkä niin kuin eniten eroaa kaikista muista, eli hyödyntää sen sähkön niin kuin paremmin, eikä sitten hyydy pitkässäkään rasituksessa. Ja yksi, mikä huomaa ihan tässä ajaessa, on se, että tuo vääntökäyrä on niin kuin laakea. Eli se ei ole niin ronkeliselle kadensille, että se lähtee niin kuin alempaa vääntää tuo moottori. Toki näitä kaikkia parametreja pystyy kännykaapilla säätämään, mikä missäkin moodissa. Tässä on 3 moodia, niin tapahtuu, mutta se on niin kuin selvä ero, minkä huomaa. Että se ei vaadi aina sitä 200 kadenssia, että saa sitä tehoa sieltä ulos, vaan jostain 6-5 lähtee niin kuin jo tuntuu. Kaiken kaikkiaan tämä moottorin vaste on kauhean niin kuin miellyttävä, luomumainen. Antaa tehoa silloin, kun sitä tarvitaan. Vaikea kuvailla. Melutasosta sanoisin, että jotain Bossin ja Shimanon välistä. Ei niin hiljainen kuin Bossin, mutta lähestulkoon. Toi monesta pyörästä tuttu vapaaratas tai vapaakytkimen kalke tuossa moottorista on läsnä. Mennäänkö täällä nyt 100 ruveta? Myöskin miten toi avustuksen nopeusrajoitus tulee vastaan, niin on erittäin miellyttävä, hyvin pehmoisesti. Mutta noista sähköhommista vielä lisää, niin akku on tässä pyörässä 700. Ne on siis Heffan merkkisiä, mutta LG ja Samsungin kennoilla niin kuin kaikki laatuakut tehdään.
Löytyy myös 800, joka on näissä samoissa kuorissa, eli voi vaihtaa päikseen. Sitten noissa urbanipyörissä, kun on haettu keveyttä, niin löytyy 600kin. Laturit näissä on 6 ampeerisia, eli panostettu siihen nopeeseen lataukseen. Kaikista pyöristä saa akumyrkin irti. Kokeillaan nyt vähän sitä turboakin sitten. Onhan siinä voiman tunnetta. Tää touri, millä välit eniten tässä on ajanut, niin 80 newtonia vääntää. Ja juuret muuten voi olla nyt vähän liukkaita. Mä tapasin siis tämän Virman toimitusjohtajan Alex Tuspasin tuossa syksyllä ja hän tätä heidän filosofiaansa vähän valotti. Ja muun muassa niin kotimarkkinalla Saksassa on tehnyt tämmöisen tutkimuksen, missä paljastuu, että 2/3 saksalaisista ei ole koskaan kokeillut sähköavusteista pyörää, koska ne on niin kalliita. Ja tämä on oikeastaan se koko heidän toiminnan pääpointti, että he tekevät niin kohtuuhintaisia pyöriä, jotka on niin riittävän laadukkaita meille useimmille. Eli jos käyttää vaikka tätä pyörää tässä nyt esimerkkinä, niin 100 newtonia vääntävä kone 700 akulla, 700 wattia piikkiteho. Jarrut on Shimanon nelimätäjarrut 203 millisillä roottoreilla. Suntourin ilmakeula 36 millisillä liukuputkilla. Voimansiirto on Shimano QS. Täytyy kyllä sanoa, että laatuvaikutelma on hyvä. Ja oikeastaan niin kuin kautta linjan. Katso vaikka tuota runkoa, niin ei uskoisi alumiinirungoksi. Noi kaikki saumat ja muut, niin niitähän ei erota. Että on niin ajateltu askeleen pidemmälle. Esimerkiksi nämä kiekot on 36-puoliset 2,2 millisillä pinnoilla. Eli tämän pyörän kantokyky on 150 kiloa, niin kuin useimmilla heidän pyörillänsä, kun se monesti on juuri näistä kiekoista johtuen, niin monella pyörällä se on pienempi. Ja mitä siihen hinnoitteluun tulee, niin tästä on semmoinen limited edition nytten, jossa siis ei ole näitä suvivarusteita, ei ole lokareita eikä valoja. Pelkkä niin kuin täysjoustosähköpyörä, niin 3 tonnia. Sillä saa aika paljon niin kuin pyörää. Samoin semmoinen citypyörä, jossa on nämä kaikki lokarivalos sun muut varusteet, niin on sen 3 tonnia. Ja tämmöistä innovaatiotoimintaa heillä on aika paljon, että nyt on tulossa muihin kuin maastopyöriin tämmöinen ERGO-systeemi, että tuolla appilla, kun sä annat sille päämittas, niin se suoraan näyttää, että mihin asentoon mikäkin kahva ja vipstaakin pitää laittaa. Eli niissä on suoraan asteikot, minkä se appi ohjeistaa. Ja jos sulle tulee jotain oireita, niin sitten ongelmanratkaisu siellä appissa, että säädät tätä napsu tonne päin. Ihan fiksuja. Että ihan mielenkiintoinen ja uskoisin, että kilpailukykyinenkin konsepti. Pistän tuohon videon kuvaukseen linkin, mistä voi tutkia lisää, jos kiinnostelee, ja vastaan toki itsekin kysymyksiin sen kun osaa. Kiitos kun katselit videoa ja nähdään taas. Moro moro! Ja jos tämä nimi Hefa ei avaudu, niin et ilmeisesti tunne Kreikan jumaltarustoa, nimittäin Hefaistos oli tulen ja taonnan sepäntaidon tekniikan jumala. Ja sitten tämä logokin kuvastaa.